Rovaniemen reissu meni ihan hyvin ja nyt sitten HJK odottaa maanantaina kärkikamppailua tietyllä tavalla. Joni Kauko, mites HJK tämän kauden joukkue, miten tuttu? Pikkasen tuttu joo. On nähnyt vähän ketä pelaajia siellä ja muutama matsi nähnyt, mutta paljon hyviä yksilöitä, laaja rinki, mutta en tiedä, onko se HJK ihan joukkueena niin hyvä. Niin kuin on tää kausi, vaikka on kärjäs, mutta ei ole silti niin hyvin pelannut, mitä kaikki olettiin. Mites verrattuna koti- ja vieraspeliin silloin, kun sä pelasit jopinalaisuudessa? Klubi tuli vastaan Turkuun, niin kuinka se muuttui se systeemi sitten verrattuna tietenkin, kun Helsingissä pelattiin vierasottelu? Kyllä se muuttui ihan päällään joka kerta. Se oli ihan selvä, että hän ei osannut ruohon pelata ollenkaan. Se oli, että me ei osannut pelata. Oli se nyt ihan eri. Koto, kun niillä oli iso etuus aina, mutta sitten kun oli näin Turkuun, niin oli ehkä enemmän semmoinen itseluottamusfiilis siihen, että tiesi, että pääsee kotikentälle ruohon pelaamaan, niin oli hyvät samat voittoa. Miten syksyllä, että noin japanilaiset on tällä kaudella ollut niin mediassakin aika paljon tietenkin. Syllerit ja kumppanit, Senelit, ketäs muistat omilta, joilta oli semmoinen kova vastus siinä keskikentällä, Senelit ja Syller pelasi silloinkin jo. Niin... Joo, Sylleri oli silloin, se oli silloinkin kova joo, mutta ei ehkä sanotaan, että kyllä se Rarik on kehittynyt paljon, nykyään vielä parempi pelaa. Mutta kyllä siinä oli montakin ehkä, ketä vastaan oli kovia ei pelattu. Muutama kerran taisi Riilaan ja Kiki vastaan pelata siihen, että siinä oli aika kovat päänet, muistaakseni. Varmasti. No mitäs heität veikkauksen maanantai-ottelun lopputuloksista itse HJK tupittaa? Kyllä mä sanon, että Interi vielä 1-0. Kuka tekee? Sanotaan, että Pänä. Se oli hyvä.